mutta... Tää ei oo sitä miltä näyttää. Pölymässä kirjan ja valtamassa ruokaa. Ja mun veli on pääidiootti. Hieno kakku tässä näin. Pitäisikö syödä? Siinä on kaikki kermat ja kaikki päällä. Mitä kakkua? Tossa on se idiootti veli, miltä mä puhuin aiemmin. Vai niinkä poika? Kytäri kiitos tuollaiset. Siinä on mun isä. Se aika lasti. Ja sit se varastaa aina käsiä ja varastaa ruokaa. Ja se on muutenkin aika ahne. Se oli mun äämit. Ei, se oli mun. Aina pöydässä isä varastaa mun ruoan ja me riideltään aina ruoasta. Sit se saa aina, koska se on isompi. Ja mä tarvin vähemmän ruokaa, sit mä otin vähemmän. Toi oli hyvä. Toikin oli hyvä. Toikin oli ihan hyvä. Sinun piti tuoda makkaraa eikä partakaalia. Miksi sä sinä mätä? Mitä pitää ottaa? Isä perusti rottakunnan. Ja näin päivänä perit minun paikkani rottakuningaskunnan keisarina. Milloin kassipäivä koittaa? Onko se vasta ensi vuonna? Tai sitä seuraavana vuonna? Olla siljaa poika, minä päätän nämä asiat. Sano se läske heti, tai muuten kuolet. Välillä syö liikaa ruokaa. Koska minulle jää. Voit kyllä pyyttää tyttien teilyn. Nyt sinun pitää olla katsoa läskiksi niin kuin minä. Asu on paljon enemmän kasviksi kuin te läskit. Minut te lahjoitatte. Anteeksi, mitä sä musta sanoit? Mä en oo läski. Rotinen läski, mä en mitään vittu täältä.